Good morning, world. Good morning, Vietnami huudettiin eräässä elokuvassa. Tämä joka huusi. Huomenta myös Suomi tytöille. Miten ne toiset oli? No, unohdin. Se on niinku maanantai aamu. Monille maanantai aamu. Kenelle sunnuntai. Joo, kyllä minä olen todellakin Suomen Kennedy. Sinä tiedät jo, jos sinä olet somessa. Sinä et ole vielä ollut, mutta olethan sinä, koska sinä olet siellä. Älä uutele yhtään siellä. Voiko paremmin? Tulee jo englantia kohta tässä suomeenkin. Siis sekaisin. Yhteen kirjaimeen voi tulla eri kieliä, vaikka ihan Kiina, Japani, Englanti, Suomi yhdessä kirjaimessa. Että älkää ihmetelkö. Se on 7 maanantai-aamu. Elämme siinäkin. Elätkö? Elävätä kuolleen. Okei, nyt pääasiat elät siinä. Se on maanantai 31. päivä tammikuu. Se on niin kuin viimeistä viedään niin kuin tammikuuta. Älä huoli. Huomenna alkaa helmikuu. Helmikuu. Anoppini nimi Helmi. Hän oli todellinen ja olet vieläkin todellinen Helmi. Todellisesti Helmien kanssa aloitti Suomen Kennedy tämän someseikkailunsa tammikuun viimeisenä aamuna. Kenties koko elämänsä viimeisenä. Et sinä ainakaan sitä tiedä. Alison Holger. Semmoisen nyt aika suhtkot komeen tumman kaverin kanssa jammaili suoraan taas sydämeeni. Tai siellähän he ovat jammailemassa joka päivä. Silloin kun on hyvä fiilis. Eihän Alison, jos mä oon morkkiksessa vähän aamulla. Ei se Alison mun sisällä viihdy. Kuka tyttö viihtyisi? Ei kukaan. Et sinäkään. Mä oon semmonen sitten, joka toinen aamu sulle vaan tiedoksi. Siis niinku vähintään. Ja jos et ole kiltti ja myötämielinen ja ymmärtäväinen, niin se on saatana koko päivä. On. Se on sit koko päivä. Elät mun kanssani. Näin on. Elä tai kuole. Mikä se oli? Live and die. Die. Oliko se Beatles vai? Elokuva. James Bond. Live and die vai mikä se oli? No ei se mitään. Täällähän on eläviä kuolleita tupa täynnä. Sinä liikuit, mutta sinäkin olet elävä kuitenkin. Mutta se kuollut. Joo, totta kai. Joo, Alison Holger kirjoitin jo Twitteriin ja vetelin sen teille. En muista, paninko sen muuten? Paninko. Ai. Poikki. Okei, se sana otetaan pois. Minä blokkaan sen ja sensuroin sen vihasanan jälkeen päin. Minä olen itse tämän moderaattori. Nyt tämä on älykännyn oma känny. Siis älykänny omistaa tämän kännyn, totta kai. Mutta omistaa myös tämän videonkin, minkä nyt tein. Ja tästähän se matka taas jatkuu, kenties. Joo, Alison Holger, tanssiva ilopilleri, todella mahtava persoona. Heittäisi mielellään sen pojan pois, vaikka onkin komia. Mutta Alison olisi vähän komeamman ja ihanamman, jos minut ottaisi. Tosin minä vaan katsoisin, kun hän yksin tanssii. Nyt he tanssivat kahdestaan tämä pariskunta. Ja se oli ensimmäinen maanantai-aamun video, ja kirjoitinkin Twitteriin, voisiko paremmin enää päivää aloittaa. No tietenkin, jos olisin itse tanssinut ja kuvannut
itseäni ja katson siis iloisena aamuna. Silloisena aamuna, muistan sen ikuisesti, olin ihan onnellinen suorastaan. En nyt muista minkä takia olin, mutta olin kuitenkin, mutta sehän on menneisyyttä. Nyt elämme tätä surkeutta. Joo, mutta mitäs tänään tapahtuu muuten? Mihin Insta, Mikko, heität mut? Ei tarvitse tänään keittiö. Mulla on maha täynnä nyt siitä eilisestä ihanasta ruokailusta ihanan kiinattarin kanssa. Ja vaatekauppoihin katsotaan nyt sitten Japani, Kiina, China, Girl, Japan, Girl, Girl. Niin tuota, et viitti vähän niinku vinkkaa sinne, että vois sitä, jos Kennedy yksin siellä on taas kerran, niin vois sitä vähän niinku sitä pikkusen semmoista flirttiä iskeä sinne kanssa joukkoon vähän useammin. Ihan se vaan niinku piristää sitä koko touhua. Etenkin jos saan kommentoida tyttöjen flirttiä. Joo, ja sitten poikien vaateesittelyihin minä en sitten edes katso, että jos minut heitetään sinne, jossain pojat siellä esittelee urheilukuteitaan, vaikka olisi jääkiekkoilla ja NHL, niin näyttäisi uusia vaatteitaan, niin mä en oikein siellä niin pitempää kyllä viittisi olla, vaikka saisi faktia sanoa 100 kertaa minuutissa. Se fuckhan tarkoittaisi sit vaan, että hyvä jätkät. Mä olisin niinku semmonen tälleen justi fuckia, kun heivaisin siellä. Aina kun sanoin hyvä fuckki, niin sieltä tulisi hyvä takki, nahkatakki. Joo, sieltä varmaan tulisi tällaista. Sinänsä NHL-jätkät on aika vinkeitä loppujen lopuksi, jos vähänkään niitä tuntee. Mut jätän nyt kertomat kaikki yksityiskohdat, kummoisia kaverit ne siis niinku todellisuudessa on, kun riisuu ne hardiskat. Nehän on nykypäivän sotureita nää nimenomaan NHL-jätkät. Ne kun vetää vähän kuteita niskaan, niin siinä on poliisikin kuule kalpea ja hiljaa siinä vieressä. Niillä on niin makeet kuteet ja kaikki pakkaukset ja toppaukset, joka saatanan paikassa on mullakin ollut. Olkasuojat ja kyynärsuojat ja munasuojat, siis alapään suojukset. Ja sitten tuota on polvisuojat ja on pääsuojat ja suojatietä pitkin. Ne ei ikinä mene, koska niillähän on kaikilla, mitä niillä on, Lamborghinit ja mitä autoja teillä oli? Joo, niin semmosia justiin. Onks kenelläkään mitään Fiat 600 tai Mini Cooperia tai mopoautoa? Onko? Late ajaa kuulemma siellä aina vielä sillä mopoautolla. Ajaako? En minä sitä jaksa uskoa. Taas sä valehtelit. Jätän kertomat, kuka hän on, joka taas valehteli. Teitähän kyllä riittää, että ette varmaan ikinä arvaa. Joo. Eli katsotaan nyt sit, mitä tänään tapahtuu. What happening today? You and me together. Oh. Voi tapahtua vaikka mitä ihanuuksia. Ei nyt ajatella mitään hirveitä. Eihän hirveä voi olla ihanaa, vai voisko? Jäädään sitä miettimään. Panhan laivia sitten jossain vaiheessa. Tämähän ei ole mitään laivia. Tämä on vaan tämmöistä normaali elämää. Joo.